Seinäjoki. Avaruuden pääkaupunki. Tämä on paikka, jossa unelmat on mahdollisia. Tämä on paikka, jossa on huikea määrä menestys- ja onnistumistarinoita. Täällä tehdään laskettelurinteet ja järvet, jos ei niitä ole. Täällä on paljon upeita ihmisiä, tekijäihmisiä niiden taustalla. Mikä saa ihmisen onnistumaan? Mikä saa ihmisen uskomaan? Mistä se motivaatio löytyy? Nyt tutustutaan seinäjokelaisen tekijäihmisen sielun maisemaan. Tervetuloa Seinäjoelle!